aloitin ehkä viikkiluokalla ja oli semmoinen lehtimainos ja sitten se vaikutti kivalta ja sitten sillä aloitin. Varmaan pelaisin jotain muuta. En tiedä, ehkä jalkapallo tai tennistä. Nohevin. Paha olisi Nohevin pelaaja. Ehkä Jenni. No. Ottaisin ehkä Jennin mukaan. Autiolle sarna. No voisi olla aika hauskaa. Ei oikeastaan kyllä oo mitään semmoista biisiä. Ihan kuuntelen kaikkia mitä muutkin kopissa. Tämä on uusi pelaaja happeessa ja tosi nopea.